Under the Dome, en oo katsonut. Sitä on kyllä kehuttu paljon. Se voi jotenkin jäänyt ajan puutteessa. Alright. Alright, me ollaan ulkona. Me saatiin joku achievementti. Vähän on... Ai, mä oon Jane Wilderson. Tää on niin hienon näköinen. Näitä grafiikoita on kai haukuttu jonkin verran, mutta... Katsokaa nyt. Tää on hieno. Mä vaan haluan tutkia kaiken mahdollisen, mitä löytyy. Okei. Hei! Pullonkorkki, kyllä, kiitos. Tuhkakuppi, ei kiitos. Pöytätuuletin. En tarvitse. Mikä on cram? Otin sen kuitenkin. Mä häiritsee, kun näitä skelttuja... Ihanaa, se tuo alaleuka liikahti! Hei, liikuta jälleen alaleukaasi. Tyyppi. Moi. Okei, älä sitten. Joho. Kyllä täällä on ilmeisesti tosiaan kulunut aika kauan aikaa siitä, kun nuo meni tuonne alkuperäiseen vauhtiin, holviin. Hirmu hengästyminen tulee heti. Mun pitää saada vähän jotain. Vildy, saako tästä peliä palkinnoksi? En ymmärrä, mitä tarkoitat, joten luultavasti ei. Jännä auto. Okei. Okay. Jääkaappi. En tarvi purkkia. Alright. Täällä. Ei täällä on mitään! Mä haluan luutata! Mä haluan kiskoa naamani täyteen vessapöntön vettä. Miksi en saa tehdä sitä? Seuraava talo. Hei! Moi! As I live and I... Se on se mun robotti! It's really you! Kyllä se on minä! Mitä tapahtui? Codsworth, what happened to the world? The world, Mum? Well, besides our geraniums still being the envy of Sanctuary Hills, ihana, että se sanoo mun Mum. Things have been dreadfully dull around here. Okay. Things will be so much more exciting. Oi ei, se miekkonen tuu takaisin. Where is your better half, by the by? Ne tappoi sen. They killed him. Oh, Mum, these things you're saying, these terrible things, I believe you need a distraction. Yes, a distraction to calm ihana robotti. This dire mood. Joku kysyy, aionko aloittaa jonkun uuden sarjan Life is Strangein tilalle. Tämä on sellainen. Or perhaps Shiraz. Oh, Sean does so love that game. Uh-huh. Is the lad with you? Niin on pikku... Se kidnappattiin. Sean's been kidnapped. And I'm gonna find him. Mutta kyllä mä tuun löytää sen. Varmastikin. I'm gonna get my baby back. It's worse than tuo tausta heiluu jotenkin oudosti. You're suffering from hunger-induced paranoia. Niin hei, jos ne kävi hakemassa sen, niin mitä sitten... Mitä kävi... Siis milloin ne kävi hakemassa sen? Kauanko mä nukuin vielä sen jälkeen? Jos mä nukuin tyyliin 100 vuotta, niin se mun vauva on jo ehkä aikuinen. 200 years? What? Are you tosissas? Sure? A bit over 210 actually, Mum. 210 vuotta. Ihan kiva. Minor dings to the old chronometer. That means you're two centuries late for dinner. Sori, mä vähän myöhästyin. Perhaps I can whip you up a snack. Mä vaan katsoin, että mitä työkaluja sillä on. Se on pora. Hei, ota. Mikä on tämä keltainen? Codsworth, you're acting... Sä käyttäydyt vähän oudosti. What's wrong? Eli keltainen tarkoittaa sitä, että se on suht helppo saada vakuutettua. Ja muita värejä en ehtinyt näkemään. Punainen oli joku.
yourself. Vitsi. Se on vahaillut täällä lattioita kymmenisen vuotta ja... Raukka on ihan niin kuin loppuun palannut täällä. Mitä sä tiedät? What do you know, Codsworth? I'm afraid I don't know anything, Mum. The bombs came and all of you left in such a hurry. Vitsi. Mun käy niin sääliksi tää. I did find this holotape. I believe Sir was going to present it to you as a surprise. But then, well, okay, sillä on joku holonauha. Näytä mulle se. A holotape? What's on it? I believe it's a private message for you. Okay. My etiquette protocols would not permit me to play it. Voitko soittaa sen mulle? Any standard holotape reading device should be able to play it back. Oh, like that pip boy on your arm. Käsivarsiyksikkö toimii. Joo, siis todellakin sä tulet mun mukaan. Susta voi olla hyötyä. Kyllä. Lead the way. Mä haluan seurata sitä, sen pitäisi seurata mua. Mutta nyt mä haluan tietää, miten se... holonauha. Miten mä saan sen... toistettua. Niin tota... Mä en osaa. Data. Ei. Ehkä mun ei tarvi siellä tehdä vielä mitään. Tai hei, täällä. Täällä oli näitä eri välilehtejä. Hi, honey. Nyt. Kyllä. Kiitos. Vähänkö sulosta? I don't think Sean and I need to tell you how great of a mother you are. Kuuluu tosi hiljaisella. And loving. And funny. That's right. And patient. So patient. Patience of a saint, as your mother used to say. Look, with Sean and us all being at home together, it's been an amazing year, but even so, I know our best days are yet to come. There will be changes, sure. Things we'll need to adjust to. I'll rejoin the civilian workforce. You'll shake the dust off your law degree. But everything we do, no matter how hard, we do it for our family. Now say goodbye, Sean. Bye-bye. Aww. Say bye-bye. Vähänkö ihana miekkonen? Vitsi. Okei. Okay. Hei robotti, älä nyt kiidä mihinkään, kun mä haluaisin tutkia täällä kaikkea. Voinko mä pysäyttää sut? Hei, tyyppi! Okei. Okay. Aha! Joo. Sä et nyt kyllä oikein osaa tätä hommaa. Joo, se on varmasti niin kuin mun lapseni täällä jossain piilossa tuolin alla. My senses okay. Are picking up movement in another house. Follow me! Seuraan. Mihin päin? Tuonne päin. Missä on liikettä? Picking up hostile lifestyle. Not this time! Okei. Okay. Täällä. Hoidaks sä ne vai... Aha! Joo. Klik. Ja aktivoidaan se. Hyvin räjähti. Mahtavaa. Ai, sä et kuollut vielä.
pakko kuolla. Kiitos. Ja täällä on jossain lisää mahdollisesti ehkä niitä. Uuvilla lankaa. Televisio päälle. Ei toimi. Ei sitten. Hey Codsworth. Mitäs sitten pitäisi tehdä? No ei ollut täällä mun... No siis se miekkonen ei varmasti ole täällä, koska se on kuolleena siellä jossain, mutta... Robotti! Voitko liikkua? Se ei nyt halua liikkua. Käydään hakemassa se. Jäbä! Codsworth. Sir and young Sean. Niin ne ei ole täällä. They aren't here. Mitäs come nyt? On, Codsworth. Mihin me voidaan mennä? I need your help. Where can I go? Well, you could head into the city. Concord is nearby. Concord. Naapuri. Joku kaupunki. As put together as I am. Concord. There's still people alive in Concord? Eli siis mä en oo ainut hengissä oleva ihminen. You remember the way? Just across the southern footbridge of the neighborhood and past the Red Rocket station. I shall remain here and secure the home front. Okei. Sä sit jäät tänne ja jätät mut tuossa niin kuin pulaan. Selvä. Ehkä mun pitäis katsoa tota karttaa. Voinko mä jotenkin... Mä en voi... Aha! Okei, nyt mun... Mä luulin, että mun pippo ei näyttä siinä jotain. Ei tuolla päin on. Joo, okei. Ehkä se on tän tien varressa, kun kävellään tarpeeksi. Ei ihan varma, mitä nämä uudet symbolit tarkoittaa täällä. Tuossa on esimerkiksi tommonen joku talo. Onko se tää? Niin, okei, ei se ehkä oo. Mennään suoraan sinne kohti seuraavaa paikkaa. Milloin kuvaa lisää Minecraft Story Modea? Silloin kun sitä on mahdollista kuvata lisää. Siitä ei ole vielä julkaistu sitä kolmosepisodia. Luultavasti mä veikkaan, että siinä menee jotain pari kuukautta, että julkaisevat. Käsittääkseni se piti tämän vuoden puolella vielä tulla kolmosepisodi, mutta joka tapauksessa eivät ole vielä ilmoittaneet. Okei. Tuolla on toi punainen raketti. Hassuja nämä autot. Tuleeko tää striimi tubeen? Kyllä tulee, jos mä onnistuin laittamaan mun nauhoitusasetukset niin, että kaikki on kunnossa. Moi! Moi! Hey boy, what are you doing out here all by yourself? Onko sulla omistajaa? Kuka on omistajas? Okay then. Let's stick together. Tuu vaan mun koiraks. Hey. Mä voin treidata sen kanssa. Haluatko pyssyn? Ehkä mä annan sulle yhden torakan lihan. Ole hyvä. mä voin käskyttää sua. Moi. Hei. Seuraa mua. Come on. Seuraa, poika. Jäbä. Over here. Sä oot vähän pihalla. Vähänkö ihana, että mulla on hauva. Alright. No, tuommoista tarvitaan ehdottomasti. Rotan myrkkyä, kunhan toi koira ei syö niitä. Joo. Hei, radio. Ilmeisesti ei mitään järkevää tuollakaan. Grab anything useful. Check it out. Sanonko mä toi koiralle, että sieppaa kaikki tarpeellinen? Ilmeisesti. Ö,
Hei, tota... Mitä? Ei! Onko se kunnossa? Jätkä rupee vaan tappaa täällä tommosia ihmerottia. Pelottavaa. Ahaa. Eli tässä on nyt tää niin kuin Minecraft-tyyppinen rakennusjuttu. Sitten mä voin rakentaa tommosen. Hei! Kauveli! Tota... Et tapaa sitä koiraa! Ei vitsi. Niitä tulee aina vaan! Please! Kuole! Miten mä voin parantaa sua? Hei! Puhutaan. How you doing, buddy? Miten menee? Nouda. Think you can find something for me? Nouda mulle jotain esineitä. See if there's any good stuff nearby, boy. Se löysi heti jotain. Okei. Okay. Mä yritän tajuta, että miten tää toimii, tää koira. How you doing, buddy? Mä häiritsee, kun se taputtaa jalollaan tuolla ihan niinku se siihen sattuis. Osaatko tehdä temppuja? You know any tricks? Aaaa! Ihanaa! Ei vitsi. Heads up. Voinko mä treidata sun Moving kanssa up. Vielä? Löysikö se jotain niin oleellista? Yritin treidata sun Look kanssasi. Alive. Trade? No ei sekö oo mitään. Okei. Okay. Täällä on kaikkea jännää. Siistiä. Power armoreita. Täällä kuuluu jotain semmoista ihmeääntä. Onks ton koiran jalanjäljet? Mutta niin, mä olin kokeilemassa tätä, miten tää toimii. Voitko toimia? Koska nyt mulla on tossa tommonen valikkojuttu. Ai se antoi mun joku puukon. Steampack? Oliko se? Varmaa. Selvä. Voiko se löytää jotain muutakin mulle? Katotaan. Moi. Look alive. Paikka. Move here. Here. Tää nyt toimi. Noni. Puhutaan sille. How you doing, buddy? Nouda. Oh boy. Think you can find something for me? All right. Yritän löytää. Think you can find any goodies, boy? Joku tommonen. Noni. Se löysi jotain, ja sitten saman tien tuli, että se ei löytänyt mitään. Siellä. Mä seuraan sua. Sitten tuijota tänne päin. Siellä oli rahaa. Tupakkaa. Otetaan talteen, jos saadaan myytyä ne jossain. Mikä tää on? Et saa mitään. Okei. Ehkä me voidaan kokeilla jotain muuta. Tän mennä eteenpäin. Kartta. Kata sitä meidän karttaa. Mikä on tän koiran nimi? Kas siinä pulma. Mä en vielä nimeä sitä. Sen pitää tulla sen nime silleen, että kun... Mä sain tehtyä tohon tommosen... Niinku merkin, mutta sitten mä en saa tänne tehtyä jostain syystä sitä.
No se on tuolla päin joka tapauksessa ilmeisesti. Kävellään vaan täältä. Hei, tämä pystyin tekemään tässä. Juu, siinä saa vähän radioaktiivisuutta ilmeisesti. Se on huono juttu. Onko tää se uusi kaupunki? Okei, mun pitää käyttää workshop-soppia. Ok. Kyllä, mä löysin tän uuden paikan. Ja sain levelin! Level up. Tee. Mitä mä haluan? Cap collector. Hei, toi vois olla hyödyinen. Ja kyllä mä haluan sen. Yes. Se ehkä auttaa mua vähän tossa, että mä en eksy niin pahasti.